Aine. Tervetuloa. Tervetuloa vaatekauppaan. Mitä vaatesanoja sä tiedät? Adnan Ahmed, haluatko puhua? Mitä vaatesanoja sä tiedät? What clothes words do you know? And taxi. Joo, vaatesana. Esimerkiksi kato tämä mulla huppari päällä, tämä huppari, vaate, ei. Sorry, I fähän kieli, small joo. Little word is. Okei, okay. Joo, okay. Kato. Joo, Adnan okay. Ahmed, kato. Tämä on vaate. En. Joo, tämä. Vaate, okei. Okay. Joo, vaate joo. Ja tämä vaate. Ja tämä vaate, okei? Okei. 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 All of them vaate or? Joo, vaate, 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 vaate. Clothes. Yes. What word? Kiitos. Mitä sinä tiedät? Suomeksi sana paita mitä okei okay, vaatekaupassa okei okay. Joo no tämä kato tämä esimerkiksi minulla what I have mitä mulla on päällä tämmönen tämä on mitä? Huppari. Tämä on huppari. Joo. Onko sulla? Okei. Okay. Sulla okay. Huppari? Ei? Vaate. On. Joo, vaate, kyllä. Vaate, no. Joo. Kotona, onko sinulla tämä huppari? Onko? Do you have it? Joo. Joo. Okei, okay, huppari. Esimerkiksi huppari, vaate. Joo, huppari. Huppari, vaate. Joo, se on vaate, kyllä. Okei. Okay. Entä okay. Nurbek, mitä sinä tiedät? Vaate? Vaatet. Okay. Joo. Monta asioita. Joo. Esimerkiksi. For example. Fartuk. Ei. Farkut. Farkut, joo. Joo. Jeans, farkut, joo. Farkut, hyvä. Vielä. Federica, apua. Paita. Paita, okei. Okay. Paita, hyvä. Tanita. Mekko, hyvä. Haame, joo. Vielä? Hattu. Sori? Hanska. Joo, tai hanskat. Joo. Hanskat, kyllä. Hanskat, okei. Okay. Hattu. Hattu, joo, päässä. Hattu. Okei. Okay. Pipo. Pipo. Joo. Takki. Takki. Jacket. Joo. Takki. Kyllä. Paita. Joo. Paita. P-paita. T-shirt. Yes. Yes. P-paita. Yes. Joo. Yes. Kyllä. P-paita. Sorry. No niin. Nyt. Okei. Okay. Hyvä. Joo. Eli tämä on vaate, jos yksi vaate. Joo, huppari, farkut, paita, vaatteita, clothes, vaatteita. No niin. Adnan Ahmed. Kyllä. Joo. Okei. Okay. Vaate. Onko nyt vaate? Yes. Vaat,
Okei, vaatte. Okei, joo, tämä, kato, tämä, vaate. Joo. Tämä on vaate. Joo, huppari, huppari, vaate. Joo. Huppari, where's the huppari, sorry? Tämä, mulla, huppari. Tämä on, okei, okei, huppari. Kiitos, kiitos. Kyllä, okei, hyvä. Yes. Nyt katsotaan kuvia vähän. Nurbek, kuulet samoa? Joo. Joo. Kato, mikä se on? Mikä se on? Pipo. Pipo, joo. Pipo, missä? Joo. Missä pipo on? Päällä, päällä. Missä? Ei. Missä? Päässä. Päässä. Päässä, joo. Joo, joo. Onko Nurbek sinulla nyt pipo päässä? Onko? Ei, ei. Ei. No, ei, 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 ei nyt, okei. Okay. Pipo, joo, vaate, pipo, hyvä. Entä sitten tämä, Tanida, mikä se on? Mies? Joo, tämä on paita, onko? Epusero. Joo, se on kaulus. Kaulu, tämä, kaulu, kauluspaita. Kauluspaita. Kauluspaita, kyllä. Kauluspaita. Onko sulla nyt, Tanida, tämä kauluspaita päällä? Mulla ei ole. Kauluspaita päällä. Entä pipo, onko päässä pipo? Ei ole pipo päässä. Hyvä, okei. Okay. Joo. Mitä sulla on päällä nyt? Mitä vaatteita? Neulemekko. Mekko, niin. Okei. Okay. Joo, eli tämä. Joo, neulemekko. Neulemekko, okei. Okay. Joo. Wool, is it wool? Joo, it's like a wool. Knit. Joo, kyllä, kyllä. Mekko. Mekko päällä. Adnan Ahmed. Joo. Onko joo, onko tämä mekko? Tämä on mekko. Tämä on mekko. Onko sulla sinulla nyt? Ei. Ei on mikka. Joo, hyvä. Koska minun on mies. Joo, olet mies, kyllä. Mitä sulla on nyt päällä? Mitä? Paita? Kauluspaita? Kauluspaita. Now. Minun nimi on... Minulla on... Hyvä. Minulla on paljon kauluspaitoja. Kauluspaitoja. Hyvä. Kauluspaitoja. Joo. Toja. Minulla on paljon kauluspaitoja. Joo. Entä nyt? Nyt. Mitä sinulla on päällä? What is on you now? Adna. Nyt. Minulla on nyt... Te baita. Hyvä. No niin. Eli minulla tämä. Tämä. Te-paita. Joo. Hyvä. Te-paita. Te-paita. Ja what else? Mitä vielä? Housut? Myös. Hyvä. Housut. Hyvä. Teepaita ja housut. Joo. Päällä. Joo. On. Päällä. Päällä. Joo. Minulla. Joo. Minulla on teepaita. Minulla on teepaita ja housut.
housut. Päällä. Päällä. Joo, päällä. Kyllä. Minulla päällä on huppari. Huppari päällä. Päällä minin, päällä minis wearing. Wearing. On. On. On me. On. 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 Okei, okei. Okay. Ymmärtää. Minun ymmärtää. Hyvä. Myös. Ei ymmärtää on meaning on päällä. Joo. Minulla on T-paita päällä. Joo. What's meaning päällä? Means it means does it means päällä wear on. Alla mean on and then minulla on is okay. Like half. So yes, okay, I have t-shirt on. Joo. Kiitos. Okei, okay. Päällä. Joo. Kyllä, kiitos. Hyvä. T-paita ja housut päällä. Joo. Kyllä. Entä Pipo? Adnan, Pipo, onko nyt okay sulla? Okay. Sinun päässä on jo head, Pipo. Okei. Okay. Tämä on pipo. Pipo, joo. Onko pipo sinulla nyt pipo? Ei ole pipoa nyt. Ei ole pipoa. Hyvä, okei. No niin. Sitten tämä. Tämä. Joo. Tämä on varkut. Hyvä. Joo, varkut. Kyllä. Varkut. Hyvä. Joo. Kousut, varkut. Entä tämä? Mikä se on? Tämä on lippis. Tämä on lippis, joo. Tai lippa. Lippa, lakke. Federica. Ah. Joo. Lippa, lakke. And spoken language, puhekielinen sana, lippis. Lippis. Lippis, joo. Lippis. Lippis. Onko sulla Adnan lippis? Nyt? Ei ole. Okei, okay, ei ole. No niin. Lippis, lippalakke. Joo. Lippalakke. Lippis. Joo. Minulla ei ole lippistä. Minulle ei ole lippis. Lippistä, ei ole. Lippistä. Joo, hyvä. Tämä, mikä se on? Tämä. Se on takki. Takki, joo. Se on takki, kyllä. Takki. Ja vielä yksi. Tämä. Mikä se on? Hattu. Hattu. Joo. Hattu. Se on. Hattu. Se on hattu. Okay. Hattu. Joo. Onko sulla hattu? Adnan, do you have hattu? Ei ole hattu. Ei ole hattua. Nyt ei ole hattua. Okei. Okay. Hyvä. No niin. Eli vaatteita. Joo, nämä kaikki. Tämä. Vaatteita. Joo. Hyvä. No niin. Nyt. Pieni hetki. Tämä. Joo. Vaatekaupassa, kauppa, shop. Sinä puhut. Onko teillä? Anteeksi, onko teillä mitä? Tänitä. Joo. Joo. Sinulle olisi tämä sana, this word for you, T-paita. Okay. Joo,
mutta ei yksi. Mm-hmm. Joo, in plural monikossa. Onko teillä? T-paitoja. Joo, anteeksi. Mitä sä puhu? Anteeksi, onko teillä T-paitoja? Hyvä, joo. Anteeksi, onko teillä T-paitoja? Joo, T-paitoja. T-paita yksi, mutta ei kaupassa paljon. Joo. Joo. Hyvä. Entä Nurbek, kauluspaita? Kiitos, Veni. Sana kauluspaita. Kauluspaita? Aha, joo, kauluspaita. Kysy. Mitä sinä kysyt? Anteeksi. Anteeksi, onko teillä? Joo. Kauluspaitoja. Hyvä. Joo, ei yksi. Ei kauluspaita. Ja. Joo. Anteeksi, onko teillä kauluspaitoja? Paitoja. Joo, T-paitoja. T-paitoja. Joo, kauluspaitoja. Kengät. Shoes, joo. Kenkiä. Kenkiä, okei. Okay. Joo. Anteeksi, onko teillä? Kyllä. Onko teillä kenkiä? Joo. Kyllä. Okei, okay. Hyvä. Pieni hetki, mä en muista nyt. Federica. Hei. You want a dress. No niin. Anteeksi, onko teillä mekkoja? Hyvä, mekkoja. Joo. Anteeksi, onko teillä mekkoja? Miksi, Federica? En tiedä miksi. Vai erilaisia. Tuttuustavalle. Tyttöystävä, vaimo. Joo. Ehkä, joo. Onko teillä mekkoja? Kyllä, hyvä. Mekkoja, paitoja. Entä Pipo? Atosa, kuuletko? Joo. Pipo. Anteeksi, onko teillä pipoja? Hyvä, joo. Pipoja, eli kato. Pipoja. Joo, ja paitoja, mekkoja, pipoja. Pipoja. Hyvä. Anteeksi, onko teillä pipoja? Onko sulla nyt pipo päässä? Ei. No. Ei. Miksi? Koska minä olen kotona. Hyvä. Joo, olen kotona. En tarvitse pipoa. Pipoa. Joo, negatiivinen. En tarvitse pipoa. Pipoa. Mitä sulla on päällä nyt, Katos? Minulla on kauluspaita ja housut. Joo. Kauluspaita. Ja housut. Housut. Sukat. Socks. Sukat. Joo. Okei. Eli kauluspaita. Ja housut ja sukat. Päällä. Ja sukat. Missä? Päässä? Ei. ja sukat. Ja jalalla. Missä? Lima. Jalassa. Joo, on legs jalassa. Joo. Ei sukat jalassa. Sukat jalassa, kyllä. Hyvä. Joo. Jos käsi missä? Hanskat. Kädessä. Joo. Päässä. Pipo päässä. Sukat jalassa. Hyvä. Kyllä. Okei. Sitten Lima, housut. Mitä sinä kysyt kaupassa? Minä kysyn, anteeksi, onko teillä
housuja. Hyvä, housuja. Joo, onko teillä housuja? Nyt, mikä vuoden aika on nyt, Lima? Nyt on talvi. On talvi, joo. Talvi ja housut, yksi sana. Talvi. Talvihousuja esimerkiksi. Onko sulla talvihousuja? Mulla on ulkohousut, tai esimerkiksi ulkohousut, mulla on ulkohousut tai talvihousut. Joo. Joo, joo. Toppa, talvi, toppahousut, joo. Eli minä kirjoitan talvihousut, toppa, toppahousut, joo. Kyllä, ne on ulkohousuja, joo, koska ulkona käytät niitä, because you use them outside, yes. Talvihousut, toppahousut, hyvä. Farkut, Adnan. Joo. Joo, nyt sinä puhut, farkut, anteeksi. Anteeksi, onko tiellä on farkuttoja? Joo, farkuttoja. Farkuja. Farkkuja, joo, farkkuja. Anteeksi, onko teillä farkkuja? Hyvä. Onko teillä farkkuja? Joo, onko teillä farkkuja? Mustat, black, ei, Adnan. Joo, okei. Okay. Mustat, black, farkot, jeans, no? Musta? Joo, musta, kato. Mustat. Black. Joo. Haluatko? Do you want black? Mustat? Farkut? Ei? Ei. Okei. Okay. Minun ustafa. Siniset? Siniset. Blue. Joo. Siniset. Okei. Okay. Siniset. Onko teillä blue jeans? How to say? Anteeksi, onko teillä siniset farkkuja. Sinisiä. Hyvä. Sinisiä farkkoja. Entä musta? Lima, apua. Joo. Farkkoja. Mustia ja musta. Hyvä. Mustia. Hyvä, joo. Anteeksi, onko teillä mustia farkkoja. Joo. Valkoinen, Lima. Onko teillä on valkoisia? Joo, valkoisia farkkoja. Kyllä. Onko sulla, Lima, valkoisia farkkoja? Kyllä. Okei. Okay. Joo. Sinisiä. Ahaa, harmaa. Gray. Harmaa. Farkkuja. Harmoja. Harmaita. Joo, harmaita farkkuja, kyllä. Okei, harmaita. Yes. Vaikea, difficult. Joo, se on vaikea, kyllä. Okei, pieni hetki. Nyt noin. Joo, takki. Nyt. Kuka? Nase. Joo. Joo. Takki. Mitä sinä kysyt kaupassa? Anteeksi. Onko teillä takkia? Sori? Takkia. Takkeja.
Joo. Joo. Takkeja. Anteeksi, onko teillä? Onko teillä takkeja? Joo. Minkä värisiä? What color? Minkä värisiä? Minä haluan. Okei. Okay. Sinisiä. Joo. Onko teillä sinisiä? Sinisiä. Takkeja. Takkeja. Joo. Onko sulla sininen takki? Ei. Ei. Minulla on harmaita takkeja. Yksi. Harmaa. Anteeksi. Harmaa. Harmaa. Joo, harma. Yksi. Harma takki. Joo. Minulla on harmaa. Talvitakki. Joo. Joo, kyllä. Joo, talvi, winter jacket. Joo. Talvi, takki. Hyvä. Harmaa. Joo, yksi. Kyllä. Kiitos. Kiitos, kiitos. Ja vielä yksi. No, Federico, lakki, lippalakki, lippis. Joo. Joo. Anteeksi, onko teillä lakkeja? Joo. Eli otetaan tämä sana lippalakki. Joo. Lippalakkeja. Minkä väri se, Federico? Joo. Väri? Punaisia. Hyvä. Onko teillä punaisia lippalakkeja? Lippalakkeja. Okei. Vai lippiksiä. Joo. Lippiksiä. Joo. Lippiksiä. Kyllä. Tämä. Lippiksiä. Onko sulla kotona lippiksiä, Federico? Ei ole. Ei ole. Käytätkö, Dyjus, käytätkö sä lippistä? En käytä. En käytä. Joo, I don't use. En käytä. Hyvä. Kiitos. Seuraava. Next. Tämä. Hei, mikä paikka nyt? Mikä, Norbeck, mikä paikka? What is the place? Sovituskoppi. Joo, sovituskoppi. Kyllä. Ja mitä sä puhut kaupassa? Mä haluaisin kokeilla tätä esimerkiksi housut. Ei tätä housut. Tätä. Kokeilla. Joo. Kokeilla tätä, tämä, this, yksi. Aha, yksi. Joo, housut, ei yksi. Yksi, pari. Pari. Farkut, yksi farkut. Ei. No. Onko genitiivi tarvitset? Ei. Kato, nämä. Vain tätä yksi, vain housut in plural. Aha. Monikossa. Okay. Joo, että tätä vain yksi. Näitä. Nämä. Odota, joo. Kuka siellä? Federico, tätä? Näitä housuja. Okei. Okay. Nyt yksi. Tätä, mitä? Haluaisin kokeilla tätä. Pipoa. Hyvä, joo. Pipoa. Joo. Housuja, mutta ei tätä. Tätä vain yksi. Joo. Eli mä haluaisin kokeilla tätä pipoa. Tai pusero. Ei. Joo. Pusero. Plus A. Pusero plus A. Pusero. Pusero. Haluaisin pieni hetki kokeilla tätä. Tätä puseraa. Puseroa. Puseroa. Puseroa.
Aha, joo. Pusero. No pusero on, hetkinen, mä näytän nopeasti, pusero, eli niin kuin paita, pusero, joo. Niin kuin paita, vaikka ai, tässä ei. On, tässä on pusero. Onko se miesten sitten, katsotaan. Mies. Miesten pusero, onko, joo. Vaikka Lekka. Tässä. Joo, mutta sinä voit sanoa pusero, Federica. You can say also pusero. Pusero. Joo, pusero, kyllä. Paita. Paita. Joo, paita, pusero, okei. Okay. Kaikki käy. Kyllä, okei, okay. Puseroa. Nyt, ei yksi, nyt housut. Kuka Tanida ehkä tietää tai Lima tietää, kuka Naser? Voi kokeilla. Joo. Mä haluaisin kokeilla nämä faakuja, faakut. Näitä. Näitä. Joo, kokeilla mitä? Kokeilla. Eli kokeilla. Mm-hmm. Tämä ja partitiivi. Joo, mitä kokeilla? Mm-hmm. Mitä? Näitä. Näitä. Farkkuja. Farkkuja. In English, I'm sorry, in English, these jeans. Joo. Tai mitä? Tai niitä? Lima, kuka? Tätä farkku. Ei, ei yksi farkku. Mitä? Mitä farkku? Farkut. Farkut. Joo, farkkuja, monikossa, plural. Joo, ei yksi, ei tätä. Lima. Joo. Joo. Farkkuja, näitä. Näitä, ei tätä. Joo. Okei. Okay. Mä haluaisin kokeilla näitä housuja. Näitä housuja, kyllä. Ei yksi, housut. Joo, yksi pari, kyllä, mutta housut, ei yksi. Näitä housuja. Joo, näitä housuja. Hanskat. Näitä hanskoja. Hanskoja, joo. Hanskoja. Näitä hanskoja. Mä haluaisin kokeilla näitä hanskoja, joo. Missä on sovituskoppi? Ja tämä on sovituskoppi, tämä. Adnan Ahmed. Joo. Ymmärrätkö? Do you understand? Somehow I understand. Joo, vähän, tämä. Vähän mä ymmärtän. Kato, tämä. Mikä? Mikä se on? What is this? Mikä tämä, on? Tämä on sovituskoppi. Joo, joo. Ja mitä sinä teet? Mitä sovituskopissa? Mitä sinä teet? You try. Mitä sinä, yes, mitä sinä teet? Joo, what do you do here? Mitä sinä teet? Minä olen. Joo. Tätä. Minä olen tätän. Joo. Minä kokeilen. Minä kokeilen. Joo. Kokeilen. Joo. Paita esimerkiksi. Paita. T-paita. Joo. Tässä. Paita. In this place. Yes. Okei. Okay. Joo. Sinä kokeilet. Joo. Onko hyvä? Sinä kokeilet. Onko hyvä? Joo, ei tai joo, yes, tämä on hyvä. Joo, joo. Joo, joo, no, okei. Okay. Minä olen hyvä. Joo, kokeilla, eli sinä kokeilet vaatteita sovituskopissa. Sovituskopissa, yes? Joo. Joo, in kyllä. This place you try, joo, kyllä. Minä kokeilen vaatteita, joo, hyvä. Okei. Okay. No niin,
vielä yksi esimerkiksi. No mikä sana olisi? Mekka. Mekka. Atosa? Mä haluaisin kokeilla tätä mekkoja. Mekkoa. Yksi. Joo, mekkoa. Joo, tätä mekkoa. Jos kaksi, sitten? Näitä mekkoja. Näitä mekkoja, joo. Tätä mekkoa, jos yksi. Tätä mekkoa, joo. Jos kaksi, kolme, näitä mekkoja. Mekkoja, hyvä. Joo, kiitos, kyllä. Vaikea, onko difficult? Ei. Ei, okei, okay. Joo. Hyvä, no niin. Hetkinen. Ja vielä tämä. Joo. Kuka lukee? Vaikka Lima. Joo. Joo, Lima, lue tämä ensimmäinen. Se on liian pieni. Onko teillä isompaa kokoa? Joo, eli tämä kuva. Joo. Tämä. Ai. Ai. Se on liian pieni. Joo. Onko, ja kato, mitä sinä kysyt. Joo. Onko teillä isompaa? Bigger size. Kokoa. Bigger size. Onko teillä isompaa kokoa? Joo. Isompaa kokoa. Kyllä. Mikä on sinun vaatekoko, Lima? Se on 37. Eli se tämä kenkäkoko. Joo. Ei vaate. Kato, vaate koko. Minulla on esimerkiksi S koko. Entä sinun, Lima? Minulla on M-koko. M-koko, joo. Minulla on M-koko. Kyllä, minulla on M-koko. Hyvä. Joo, ja sitten 37 kenkäkoko. Joo, shoe size. Joo, 37. Hyvä. Okei. Okay. Entä Norbeck? Joo. Tämä kuva, mitä sä puhut? Tämä kuva. Joo, mitä sinä puhut kaupassa? Esimerkiksi, anteeksi, onko teillä 41 kämpykoko? Tämä kuva, kato, Pipo. Joo. Yeah. Mikä probleema nyt? Mikä ongelma? What is the problem? Aha, tämä Pipo. Joo, se. Pieni, yeah. Se on liian iso. Tämä? Joo, lue. Se on liian iso. Onko teillä pienempää koko? No niin. Joo. Onko teillä pienempää kokoa? Pienempää kokoa. Joo. Mikä on sinun vaatekoko, Norbeck? M-koko. M-koko. Joo. M. Käytät M-kokoa. Joo. Käytetään. Mä käytän, ai juus. Joo. Mä käytän M-kokoa. M-kokoa. Joo. Okei. Eli tämä on tärkeä. It is important. Onko teillä isompaa kokoa? Onko teillä pienempää kokoa? Joo. Hyvä. Adnan. On. Ymmärrätkö tämän? Do you understand this? Joo, kyllä. Joo. Tämä on tosi pieni. Liian pieni. Joo. Se on liian pieni. Liian pieni. Liian pieni. Joo. Ja tämä on iso.
Liian se on, iso. Se on liian iso. Very liian big. Iso. Joo, too big. Too big. Too liian big. Iso. Hyvä. Liian iso. Joo, ja on, sinä on, kysy. Onko tielle pienempää kokoa? Joo. Onko teille, okei? Okay. Joo, isompaa. Teille pienempää koko. Onko tielle isompaa kokoa? Hyvä, joo. Entä sinun? Koko? Joo, sinun vaate koko. Mikä? Sinun, sinä. No, vaate koko. Joo. M. Or tämä. X. Or... Okei, okay, I think no M. No, ei. Kato. XL. Joo, XL. Joo. XL koko. Okei. Okay. Hyvä. Minulla on mitä? XL. 14 kaksi. 42. Onko tämä? Please. Tämä? 14 kaksi. Tämä on 14 kaksi. 14 kaksi. No, ei. 42. No niin, 40. 42. Joo. 42, joo. Okei, tämä. Kyllä, 42. Hyvä. Ja Adnan, lue. Read, please. Lue tämä. Se sopii minulle hyvin. Joo. Se sopii minulle hyvin. Joo. Eli ei ole liian pieni. Ei. Ei liian pieni. Joo. Myös liian iso. Ei ole liian iso. Ei ole liian iso. Joo, se on. Se on hyvin. Kyllä. Joo, se on tosi hyvä. Sopiva. Se on sopii minulle hyvin. Joo, se sopii minulle hyvin, kiitos. Se sopii minulle hyvin, kiitos. No niin. kyllä. Joo, kyllä. Ja Adnan huomenna vaatekauppaan. Practice. Sinä menet vaatekauppaan. Joo. Sinä ei ymmärtä. Anteeksi, ei ymmärtä. What is it in English? Clothes shop. Yes. Yeah. You go to the clothes store and you will go. Yeah. Yes. Yeah. And speak Finnish. Okay. Joo. Okay. Kyllä. No niin. Minun tulee. Joo. Minun tulee kauppaan. Joo. Minä menen. Minä menen vaate. Minä menen vaate kauppaan. Joo, mä menen vaatekauppaan. Mä ostan. Yeah. I will buy. Mä mitä? Ostan. Kengät. Okei. Joo, mä ostan kengät. Hyvä. Shoes. Yes. Shoes, ja. Yeah. Okei, okay. Hyvä. No niin. Vai menen vaateet kauppaan sitten vai harjoitellen? Joo, nämä. Tai niin. Kyllä. Kysymyksiä ja ei ostaa mitään. Kyllä. Esimerkiksi, hei, mulla on, mä käytän M-kokoa, tämä on S-koko. Onko teillä isompaa kokoa? Joo, sinä harjoittelet, kyllä. You will practice just. No need to buy. Ei tarvitse ostaa. Noniin. Kiitos. Hyvä. Kiitoksia teille kaikille. Kiitos. Kiitos. Joo, ja nähdään teidän kanssa ensi sunnuntaina. Okei, joo. See you next Sunday. Kiitos. Kiitos. Moi moi. Moi. Kiitos. Moi. Moi.